itsestään tätä. Joo, se on ihan hyvä, se pitääkin mennä sillä tavalla. Sä vaan seuraat katsella sitä minne mennään, niin... Joo, portti vetää jonkun verran, nyt menee kyllä todella hyvin. Joo. Sitten se sama homma uudestaan tuolla alhaalla toiseen suuntaan. Jatku, älä jää kuuntelemaan näitä juttuja. Keskity siihen. Jatku ja sitten lähtee sinne oikealle. Noin. Jatka. Käske. Anna tilaa, että se lähtee alta. Noin. Nyt se rupee hiipumaan. Joo, ja nyt rupeat pysähdy vaan. Siihen vaan, ota seis vaan. Mennä vaan. Ja nyt käännät siitä sitten. Mennä. Sinne. Ja ympäri. Hop. Päästä vähän noin, että vauhtia sieltä. Täyskierros. Jos, nyt on hyvä vauhti. Jee. Ja sit otat seis. Ota seis vaan noin. Päästä löysä. Ja lähtee uudestaan. Hep. Noin. Mä en ole todellakaan tiennyt, että tää menee tälle. Noin. Nyt kevennä vaan siellä mukana. Nyt rupeat istumaan sinne alas ja ratsasta. Haet sitä rytmiä, sä noin. Nyt sä saat sen kato menemään rauhallisemmin.